Iltapäivää vaan kaikille. Oikein kiva nähdä teitä täällä. Ja mä oikein hämmennyin, kun mä kuulin, että onko kentällä niin kova huoli siitä, että miten kunta toimii ja ymmärretäänkö sieltä tästä ilmiöstä mitään. Jos näin on, niin mun täytyy ihan ääneen sanoa kiitokset espoolaisille päättäjille ja poliitikoille, että meillä kyllä pidetään tätä ihan omana erityisenä ilmiönään ja palveluihin satsataan ja kehittämiselle on tilaa. Että kiitokset vaan sinne päin. En enää muistanutkaan, että onko meillä näin hyvin asiat. No mä oon tuohon kerrannut ihan, että mitä me on kuntana otettu ohjenuoraksi ja miten me on nähty nämä lakiuudistukset. Eli selkeästi tuossa diassa lueteltuna, kuten meillä on aamupäivällä oli jo puhetta. Ja mä ehkä toisin tässä vielä painottaisin tätä myös näitä muita lakimuutoksia, joita meillä on tullut liittyen näihin ilmoitusvelvollisuuksiin ja ilmoitusoikeuksiin. Mä käsittelen niitä tarkemmin sitten myöhemmin. Ja eritoten myös tämä Istanbulin sopimus niin näyttää vahvistavan sitä suuntaa, että mitä työtä tehdään ja mitä kehitetään. Se on äärettömän hyvä lisä kaikkeen tähän. No sitten meillähän on keskitetty nyt meidän lähisuhde väkivallan ehkäisytyön palvelut 2013, ja meillä on yksikkö, joka tekee pelkästään väväkivaltatyötä. Me on tätä lakia luettu niin, että turvakoti on todellakin vain se välivaiheen sijoituspaikka, ja siellä sitten ne akuutin tilanteen aiheuttamat toimenpiteet hoidetaan. Ja edelleenkin se ennaltaehkäisy ja muu tämmöinen palvelu kriisivaiheen jälkeen, tai jos on kysymys ikään kuin muunlaisesta tilanteesta, niin se on sitten kunnan hoidettava omalla kustannuksellaan. Edelleenkin meillä on niin, kuten oli ennen lainmuutostakin, että ne henkilöt, jotka tarvitsevat sitä ympärivuorokautista tukea tai turvaa, joko turvallisuussyistä tai pärjäämättömyyden vuoksi, heidät ohjataan sinne turvakotiin tai he menevät sinne itse ja muille sitten tarjotaan muita palveluja, joko turva-asuntoja tai avopalvelua tai sitten yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Ja nämä on ihan lukuja, mitä me on kerätty. Siinä on vertailuna 2012 meidän Espoon turvakodin lukuja, eli silloin meidän perheöitä oli vähän yli 2000. Ja sitten siinä on 2013 lähtien ihan tämän vuoden elokuuhun saakka lukuja. Ja tänä vuonna elokuun loppuun mennessä niitä turvakotiperheöitä on ollut 40. Ja me on saatu perheitä turvakotiin. Me on käytetty paljon kauempana olevia turvakoteja, koska meidän kriteerit on ollut sitten ne, että siinä on ollut vahvat turvallisuussyyt, jotka on puoltanut sitä kauemmas sijoittamista. Ja eri henkilöitä meillä on ollut sitten aikuisia 9 ja lapsia 10. Ja sen lisäksi, että ehdottomasti tarvitaan turvakotipaikkoja lisää, niin meidän kokemuksen perusteella niin näyttäisi siltä, että turva-asumisen kaltaisille palveluille on kova kysyntä ja tarvetta. Ja ihmiset hyötyy niistä ja niistä saadaan se tarvittava turva ja tuki oikein räätälöitynä. Ja tässä on sitten niitä lukuja, eli meidän perheyöt näissä turva-asunnoissa ilmenee tuosta diasta. Ja nyt elokuun loppuun mennessä niitä on ollut semmoinen noin 550. Eri henkilöitä meillä on elokuun loppuun mennessä ollut aikuisia 59 ja lapsia 50. Eli ihan selkeästi tämä on se valtavirta ollut meidän asiakkailla, että mitä palveluja he on sitten halunneet ja tarvinneet. Ja sitten mä puhun todella vahvasti avopalvelujen puolesta, että meillä ei ollut, monella muulla paikkakunnalla oli, mutta meille ei ollut avopalveluja ennen meidän palvelujen keskittämistä. Ja nyt suurin osa meidän asiakkaista on pelkästään avopalveluissa. Et noin 20 uutta perhettä kuukausittain tulee meidän avopalveluihin. Ja meillä on tietysti vanhoja perheitä, pitkiäkin asiakassuhteita pyörii ja sitten turvakotijakson jälkeen tai turva-asumisjakson jälkeen sitten avopalvelu jatkuu, mutta nämä on ollut pelkästään avotuessa. No sitten meillä on tässä uuden systeemin aikana tullut jo muutamia kysymyksiä,
ja ajateltu, että miten niihin voisi saada sitten vähän semmoista skarppausta ja parannusta ihan valtakunnankin tasolla. Eli meillä, kun on se keskitetty yksikkö, niin me pyritään siihen, että meidän kaupungista, jos viranomainen ohjaa tai asiakas hakeutuu, niin tulisi meidän yksikön kautta, että meillä olisi ikään kuin se asiakaskunta ja ne tarpeet hallussa ja voitaisiin sitten ottaa sen turvakotijakson jälkeen sit tilanne haltuu mahdollisimman pian jo heti siinä alussa ja työskennellä yhteistyössä myös sit turvakodin kanssa. Eli toive olisi, että jos sitten joku ohjautuu sinne itse tai muista palveluista, niin otettaisiin yhteyttä sitten siihen väkivaltatyötä tekevään tahoon. Ja mietin sitä, että nyt kun teillä on ikään kuin kattavasti nämä turvakodit, jotka tuottaa sitä palvelua, niin voisiko THL toimia jonkinnäköisenä semmoisena paikkana, johon kunnat voisivat tiedottaa, että missä sitä väkivaltatyötä tehdään ja keihin kannattaa olla yhteydessä. Samoin sitten niin, että jos on ohjattuna asiakas turvakotiin ja hän lähtee omille teilleen, niin silloin toki soisi, että siitä tulisi tieto sitten sinne ikään kuin ohjaavaan viranomaiseen. Koska sitten voi olla muita huolia, sellaisia asioita, joita ehkä ei ole turvakodin tiedossa, mutta sosiaalihuollossa on. No sitten huoli, niin kuin kaikilla muillakin, on se, että miten sitten taataan pääsy sinne turvakotiin, kun se on täynnä, mitä sitten? No, me Espoossa on järjestetty sitten muuta räätälöityä palvelua, mutta huoli on siitä, että miten meidän valtakunnassa, minne asiakkaita ohjataan. Toisin kuin täällä on tullut ehkä huoli siitä, ja kentällä meillä Espoossakin on muilla toimijoilla ehkä semmoista huolta myöskin, tai semmoista ajatusta, että pitäisi saada olla siellä omassa kunnassa, mutta me on kyllä koettu, että niissä tilanteissa, joissa turvallisuusuhka on suuri ja on todella vaikeuksia siinä väkivallasta irrottautumisessa, niin silloin monta kertaa mitä kauemmas pääsee turvakotiin, niin sen parempia tuloksia se on tuottanut. Ja sitten siinä kohtaa me on nähty, että toissijasta on se, että arki väliaikaisesti hankaloituu, töistä saa varmasti sairaslomaa ja päivähoitopaikka ei varmaan ole se syy, minkä takia sitten pitäisi ikään kuin sitä turvallisuusriskiä ja irrottautumista vaikeuttaa. Et sit mun mielestä pitäisi räätälöidä sitä lastenhoitoapua sinne turvakotiin, vaikka sitten kunnan kustannuksella, jos ei se turvakotitoiminnassa ole mahdollista, jos se lastenhoito on semmoinen asia, mikä sit puoltaa sitä lähemmäs tulemista. Et me on kyllä koettu hyväksi. Et kiitos vaan kaikille, jotka meille on palvelua sitten tarjonneet. No sitten on tämä ihan käytännön kysymys, että miten ne matkat sinne turvakoteihin. Varmaan usein virka-aikaan onnistuu lastensuojelustakin maksusitoumus ja me kustannetaan niitä matkoja, mutta miten sitten yöllä, että onko se käytäntö kaikkialla se, että sieltä turvakodista maksetaan sitten taksi ja miten sitten sen jälkeen toimitaan. Et te olette varmaan keskustellut näistä käytännön jutuista, mutta ne askarruttaa. No sitten on vielä tämä, vähän viittasinkin siihen, että turvakoteihin me ainakin ohjataan niitä perheitä, joissa jaksaminen on vähäistä, että onko siellä sitten riittävästi sitä apua ja tukea myös siihen lastenhoitoon. Ja sitten joskus on niin vaativaisia asiakkaita, että tarvii ihan ekstra apua keskusteluun, että onko tämmöinen räätälöinti siellä sitten mahdollista ja miten se olisi mahdollista. No tähän mä oon listannut sitten sitä, no toivottavasti nyt vähän muillekin kunnille ohjeeksi, että kun mun mielestä se ei ole niin vaikea, vaikka valitettavan lyhyt se sosiaalihuoltolain määritelmä siitä, mitä se lähisuhdeväkivallan ehkäisy pitäisi kunnissa olla, mutta me ainakin on otettu pohjaksi tämä tunnista turvaa toimi, joka tuli jo 2008. Sehän on erinomainen opus ja aika konkreettinenkin. Ja me ollaan sitten Espoossa jo 2010 valtuusto on hyväksynyt meillä oman toimintaohjelman Puhu älä lyö. Ja siitä vielä Pia Puullekin kiitos, olit siellä puhumassa, että saatiin tämä toimintaohjelma läpi. Ja valtuustotasolla hyväksytyksiä, se oli ihan äärettömän suuri asia, että me on päästy konkretiaan tässä. Ja se on selvästi vieläkin ihan toimiva asiakirja, koska se on sen verran konkreettinen, mutta huomattiin, että nyt täytyy kyllä siihenkin tehdä paljon päivityksiä, kun systeemit on muuttunut ja palvelut on muuttuneet. Ja se pitää sisällään toki nämä meidän organisaatiot, että meillä on se ehkäisytyöryhmä ja koordinaattori, olen itse se koordinaattori,
Ja sitten meillä on äärettömän hyvä yhteistyö poliisin kanssa, mikä on tosi keskeinen asia. Et Espoossahan on oma poliisikoordinaattori, jonka kanssa työskennellään tosi tiiviisti. Ja Istanbulin sopimus, kuten sanoin, niin se selkeästi täsmentää ja painottaa ja edellyttää sitä puheeksiottoa ja varhaista puuttumista ja palvelujen kehittämistä. No, tässä on tämmöinen ihan uuden kuvan piirsin vähän vaihtelun vuoksi näistä meidän palveluista. Eli meillä on tosiaan palvelut keskitetty ja tässä mä haluan kertoa siitä, että mitä etuja tämmöinen keskittäminen ihan oikeasti voi tuoda. Ja meillähän se keskittäminen tarkoittaa sitä, että meillä on 24 tuntia vuorokaudessa saa yhdeltä luukulta yhdestä puhelinnumerosta palvelut. Ja jokaisen kohdalla tehdään se avun ja tuen turvan arviointi nopeasti. Ja sitten se kokonaisvaltainen tuki voi alkaa ihan siitä hetkestä. Ja palvelut räätälöidään sitten sen mukaisesti, kun mikä asiakkaan tai perheen tarve on. Tarvittaessa otetaan ne muut toimijat mukaan. Ihan siihen sosiaalihuoltolain rakenteen mukaisesti. Meillä Espoossakin on vielä kehitteillä, vielä hiotaan sitä konkretiaa, että mitä se tarkoittaa, mistä se oma työntekijä tulee ja näin poispäin. Tämä on mahdollistanut nyt kyllä ihan selkeästi sen erityisosaamisen kehittämisen ja kehittymisen joka ikinen päivä. Toivottavasti valmista ei tule koskaan. Meillä on henkilöstön koulutus ja konsultointi keskitetty myös tänne. Niin myöskin asennevaikuttaminen suhteessa meidän henkilöstöön, toimijoihin ja kuntalaisiin erilaisilla tempauksilla. Ja tämä, että me pyritään olemaan se paikka, jonka läpi kaikki palvelut sitten lähtee menemään vielä niin kuin eteenpäin ja erityisemmiksi, niin se mahdollistaa sen tilastoinnin ja myös sitten sen sisällöllisen tiedon keräämisen ja materiaalin tuottamisen edelleen siihen jatkokehittämiseen ja koulutukseen ja kehittymiseen. Ja tämä on mun mielestä kaikkein tärkein asia, että jos meillä nyt ei olisi tätä keskitettyä palvelua paikkaa, jonne on helppo ohjata, niin varmaan puheeksi ottaminen olisi lapsen kengissä edelleen. Et nyt tämä puheeksi ottaminen on tosi hyvällä tolalla ja palveluihin ohjaaminen ja ohjautuminen. Et se on niin helppoa. Mä näytän sen seuraavassa kuvassa. Ja meillä nyt viimeisin tämä konkreettinen osoitus on siitä, että meidän neuvolassa vihdoin tänä syksynä otettiin sitten rutiiniksi väkivaltapuheeksi kaikille raskaana oleville naisille. Siinä kysytään myös kuritusväkivallasta ja siinä kysytään myös väkivallan tekemisestä. Et katsotaan, miten se lähtee käyntiin. Me yhdessä tehtiin heidän kanssaan tämä lomake ja koulutettiin ja seurataan nyt sitten, mitä siitä seuraa. Mutta tämä on tämä tosi yksinkertainen kuvio. Mä en tiedä, tämä on vähän vielä monimutkaisemman näköinen kuin se onkaan. Mutta tämä on ihan selkeästi niin, että kaikki, sekä asiakas itse, että kaikki toimijat, heillä on selkeät ohjeet, että tekijät ohjataan miestekijät lyömättömään linjaan tai miehen linjaan, naisten osalta ja alaikäisten osalta omatilaan. Ja sitten kaikki kokijat sukupuolesta riippumatta omatilaan. Ja mitään muuta ei tarvitse kuin tietää tämä ohjaus. Kun sitä kynnystä miettii, ohjaanko, niin sitten joka paikassa otetaan puheeksi kartoituskysymyksillä. Aina tietenkin arvioidaan se välitön turvallisuusuhka, miniturvasuunnitelman käyttäminen, hyvin yksinkertaisen käyttäminen. Ja sitten ne paikat, joissa se ihan selkeästi suoritetaan se kysely ja tilastoidaan, niin ne on sitten vielä erikseen muun muassa neuvola. Sitten ohjaus ja silloin kun on semmoinen tilanne tarve vaatii, niin ohjataan myös lääkäri, oma tila ja lääkäri. Siitä se sitten lähtee. Ja kaikkien toimijoiden pitää myöskin muistaa nämä lain ilmoitusvelvollisuudet ja ilmoitusoikeudet. Ja meillä on selkeät prosessit ja kupongit ja osoitteet näille kaikille ja näistä on koulutettu henkilökuntaa. Tuo mä haluaisin mainita erikseen tämän ilmoitusoikeuden, eli sehän on hirveän tärkeä, kun moneen lakiin tuli se uusi mahdollisuus, ei siis velvollisuus, vaan mahdollisuus tehdä uhkaepäilyilmoitus poliisille, kun on kyseessä henkeen tai terveyteen kohdistuva rikos, ja joka edellyttäisi sen uhkan tarpeen arviointia. Et meillä on siitä just luotu poliisin kanssa prosessi ja pidetty koulutus ja laadittu kupongit. Se on hyvä lisä kaikkeen tähän. Tämä on vissi viimeinen.
Taitaa olla viimeinen, joo. No sitten vielä on, tässä on tämmöinen laatikko, että auttaminen viranomaistyönä. Ja mä mietin, tämä on tavallaan tuli, mä oon ajatellut konkreettisia keissejä, joiden prototyyppi saattaa olla monta kertaa semmoinen, että siinä on sitten se ero tulossa ja siinä on sitten rikosprosessit tulossa. Ja lastensuojelu puuttuu asiaan, täytyy mun mielestä muistaa se, että vaikka meilläkin on se väkivaltatyöhön erikoistunut yksikkö tuolla vasemmassa yläkulmassa, jonka fokuksessa on nimenomaan se turvaaminen ja väkivaltakokemusten työstäminen ja toisen kautta sitten väkivallan tekijän auttaminen, niin sitten siihen kuuluu paljon muuta työtä. Yhteistyötä pitää tehdä, mutta ei saa mennä toisen tontille ja pitää luottaa toisiinsa. Eli tuossa nyt ensin tämä yhteistyö lastensuojelun kanssa. Eli heillä on sitten se oma roolinsa siinä, he tekevät viranomaispäätöksiä, yhdessä tehdään ennen ja tilanteessa ja tilanteen jälkeen väkivaltaerityistä perhetyötä, mikä meillä on nyt erityisen kehittämisen kohteena. Ja sitten siellä väkivallan erityisosaamisyksikössä tehdään, hoidetaan paljon käytännön asioita, ihan varmaan samanlaisia kuin turvakodissa. Sitten siellä tehdään sosiaaliohjausta, annetaan juridisia neuvoja sillä lailla yleisellä tasolla, että vaikka kaikki auttamistyö lähtee siitä, että me uskotaan asiakkaan kertomusta, niin emme me lähde asiakkaan asiaan mukaan, emme ole hänen asiansa ajajia, emme ota kantaa huoltoriitoihin, emme suorita esitutkintaa. Tämä on hirveän tärkeä muistaa, tämä rajaus. Erityisesti mä haluan huomauttaa tai muistuttaa tästä huoltoriita-asiasta ensinnäkin sen, että nyt Istanbul-sopimus viimeistään alleviivaa sitä, että laki velvoittaa kaikissa huoltoa koskevissa sopimuksissa ja päätöksissä ja täytäntöönpanossa ottamaan huomioon sen, että väkivalta on yksi suuri vaikuttava tekijä sen huoltajuuskyvyn arvioinnissa. Ja toinen, mikä liittyy näihin huoltoriitoihin, on se, että välttämättä se, että toinen vanhempi tapaa heti sitä lasta, jonka kanssa on lähdetty turvaan, se ei ole se kaikkein akuutein asia, vaan se voi olla sen lapsenkin psyykkeen kannalta huono siinä tilanteessa, puhumattakaan turvallisuusriskistä. Se täytyy aina tapauskohtaisesti harkita, miten edetään. Tilanteet on niin hyvin erilaisia. Mutta että kaikilla näillä on ammattilaiset hoitamassa näitä asioitaan ja sitä osaamista pitää olla joka paikassa. Turvallisuus on ensisijainen ja kaikkien viranomaisten pitää tietää nämä toimintavelvoitteet myöskin. Siinä tätä taisi olla. Suuri kiitos Marjatta.